Täällä jälleen. Nyt mennään tuomaan tuo seinä. Vai pari kalikkoa. Joo. Meidän bombaa. Mä vetän bombaa, tyhmä. Venoi! No siinä on yksi iso bomb. Mitä perkele? Tää on kiitti. No hyvä. Ei tuolla tarina käärää. Et puttoa. Story scroll found. Taivas parts. Yleinen kysymys taivaspiraateista on, mihin he piilottavat ryöstöretkiltään saamansa aarteet ja vangit. Vastaus on helppo. Tietysti laivansa uumeniin. Mihin muuallekaan? Ihan mihin tahansa muualle. Luotsaatko niinku ainoa paikka mihin ne vai? Mikähän tuon luolis? Mennään, tsekkaa. Työhärä mekkaa. Mitä vitsi, jotain ufoja? Ne ei tapa mua. Ah, missä elämää? Ahaa. Ah, kiva lähtö. Tada. Otas noin. Käteistä. Mitä vitsi? Nyt no ei varmaan ole hyvä. Tää. Oi. Eikö se pääse vittu? Shit. Fuck! Hei ystävä. Joo, jota menet tänne kuolemaan. Virtaavan oudon taika-energia. Jotkut on hyviä, jotkut pahoja. Siniset on hyviä. Ei paskaa, Sherlock. No miten ton ylöspäin sitten? Ei mitään juu. Nainen kerro. Hei ystävä, kun... Vuoro. Odotan nyt. Voi paska, miten mä pääsen mukaan tästä? Sun pitää nyt vähän avittaa mulle. Mä oltiin vaan juosta sneakistä. No en mä tosta paksusta pääse. Aa. Perkele! Oh, nois. No, ullai! Ullai! Vittu, mitä paska. Hajaa. Kastelen ruokaa. Haha.
No toi ole vaan pakko. Wow shit! Miten täs noi alhaalla olevat? Alhaalla? Tuolla noin. Mä en tiedä. Mä olen siinä joskus. Let's go. Mitä tuo huuletavara on? No. Usein sinun päällesi. What? Oka. Tuomitsema tukka, tuomio vasara kusee sinun päällesi. On aika juostaa, ei. Tää perset. Ei. Otas tuota rinkeä. Oh shit. Terrorist. Oh shit. No, oi. Sinne muokaa se teikot. Yeah, buddy. No pamphlets. Shit. Voi perkele sun kanssas. No kun toi Kogsager oli niin Kogsager. Perse. Huhu. What the fuck? Save. Vähän tänne varmasti oikea suunta. Joo. Vauhtia! Voi helvetin älmää. Oh shit, mä... Mä ei kestä. Mieromaa. Ei saatana. Ei helvetti, te jatko niin läskette mitään järkeä. Tule mun viereeni nukkumaan. No mitä jumalaa? This is bullshit. Bullshit. Bullshit tai se ei. Voisit sanostaa sen samalla kiitos. What the fuck do we do? Katsotaan, että on tehty vähän. Tuhotaan nää. Totta mun kanssa. Ei helvetti. Ei sitten. Rocklinnun mutka. Mikä? Rocklinnun mutka. Mennäänkö tätä? Ennen kuin mennään. Eikö vois ottaa euro tätä? Mitä vois? Pidä sitä.
tulen tänne. Tule tänne. Voi luoja. Missä te kaikki kamat siellä? Mitkä kamat? No ihan kaikki! Sillä oli ihan paskaa. Ei me olla vielä missä tuu mitään. Mutta nyt eroisesti. Mitä vits? Voiman näyttö. Törmän muussa. Minä olen voimakas tänne. Etkö ole vain minä? Mitä? Kato vasempaan joku. Tyhmä. Oh. It's a soul stone for you! I guess. Se onkin joku homo. Fistaaja. Uusi voima. Mikä tää on tämmönen zumba-keppisysteemi? Kyllä. Mitä toi on? Bomas, mihän aineis. Päästäkää sisään. Niin, niin päästäkää. Wow, päästäkää tästä. Jeets. Miten me päästään takaisin ylös? Älä nyt sitä huolehdi. Kyllä mä nyt huolehdin sit helvetti. Mä räjäytän ton. Uusi taso täs jutus. Mene pommiin. Pakataan aika kaikkea yksi tosta. Avain. Okei, okay, tästä lähdetään tippumaan. Jopas! Pääsit kallioiden yli! Paljon heikkoja, zombia ja pahoja muita! Olet vahva! Niitä tulee enemmän kyläänkin! Varmaan se zombivelho lähettää! Se on paha, paha, paha! Voitko auttaa? Mitäs nyt mä... Tämä ei kuulu minun tuon kuvaani. Ai, astoi. Knock, knock, who's there, your mother? Tulin. Päivä. Mukava pikku kylä tämä. Ei me nyt koskaan osata tuota mitään. Älä enää asioi sen kanssa. Pidä sen suski. Miks sä menit sen? Kato, en mä tollaista ennen nähnyt, enkä tollaista. Aivan sama mulle. Eli ei saa oh my god, kato siisti. Oh my god, oh my god. Oho, oho, oho. Oh my god. Keijupöli, onks tää ku Peter Pan? Kato, kato. No mitä perustat? Ei sammui. Siis, siihen pitää tulla joku semmonen kala. Maahan. No rämpitä sitä. Ei se... Kuol. Näin teen. Morkasin sen. Mikäs tää on? Joku saatanallinen rituaali. No niin, tyttö. Oletko sä luoja? Joo. Se katosi ennen kuin mä synnyin. Hyvä. Sä oot haluut tuntea sen sääs. Vähän ainakaan ehtinyt kiintyä sinne. Anta pala. Ketään noin luusarit on? Kikeen. Ei sitten. Hukutan teille.
mitä kehtää. Heittelee meitä bombeja. Me syödään kuttajien riisiä aamupalaksi. Jääkausi on tullellaan, alustuu takaisin. Bitches! Oh no you did it, oh no, oh no you did it. Toivottavasti sinä saadaan tänne takaisin. No pitäis. Nyt lähtee. Shit, näin yhtään news. Pyro Man. Tänään Spyrolta sorven valitsen, jos sitä sorvainen. Yeah. Pitäis saada se. Sitten tulee mieleen Bioshock Infinite. Willikini tehtiin palvelemaan luojan perhettä. Persettä. Mutta en tykkää palvelua. Persettä. Sot on tehty orjaksissa, ole orja nyt mulle. Tutta. Pidätkö pulmista, ystävä? Tätä sä et hoksaa. Se on Pokemon. Enkä. Kyllä mä ton pähkinäpuffin selvitän tässä. Shit, todellakaan se. Koska sä vedät saman mukaan ryhmisellä. Sinne niin ja sinne niin. Uai. Hyvä Riko. Hei, helvetti. Kiitti vitusti. Onneks alkaa. Niinku, what the fuck? What the fuck? Ding, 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 ding. Sammakonleis. Mitä? Sammakonleisiä saatana. Hui. No. Ei persikka. Persikka pete. Hoi. Mä en tykkää tota toisella.
Joo, joo, mettä noin. Oikealle koko ajan. And there you have it. Samalla. Ajale. Ajale. Mutta voi ihan kuusus. No voi perseen, perseen. Tiesin, että pystyn. Tung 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 pumppureista It's a fisherman hat. Oh damn. Damn. Mäkin voisin ottaa sen käyttöön. Niin sopii. Siitä sait senkin. Hora. Vois mä otan kiinni? Ei sun ollut. Eikä. Se oli vaan mun kiinni, sä voit ottaa sun kiinni. How do we get back there? Ei se on tossa. No me silti jäi se. Saatanat sieltä ottanut. Ja siellä oli jotain ihmeellistä. Kuule toisen on vaan syön rottaa. Kaikki syö. Boom. What's that? Oletko kuullut zombivelhosta? Se on tosi paha. Sitä ei ole kutsuttu Wilkinien kylään, mutta se tulee silti. Se kutsuu kaikki zombit, ja jos me yritetään estää, se vaihtaa maailmaa. Säkin voit vaihtaa. Ehkä sä voit pysäyttää sen. Ehkä mäkin voin auttaa. Mene sen luo, niin mä seuraan. Häh! Joo. Jatka ettei mitään selvää. Miten ois maailman vai? Brrrr! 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 Wow! Jumpy! Se on niinku Ratchet & Clankista. Oh shit! Motherfucker! My fucking bad. This is so bad. Ehkä joku Final Fantasy. Ole jumpy, Maagi! Et ole jumpy! Maagi. Mikä se on ongelma? Miksi sä kerrot meille mitä sä oot tehdä? That's not how you apua! Joku tää on hyvää kamaa. Nyt tulee paskaa kamaa lisäksi. Onks toi jätki ihan tyhjä? Onhan se vähän. Shit! Nego! Tähän on joku boss fight, shit! Mä menen eikä tossa. Älä leiki. You will. Oh shit. Ystävä, voin auttaa. Tällä voit vaihtaa maailmaa. Paha taikuus on nyt hyvä taikuus. It's a radio phone. Painikkeella voi vaihtaa maata ja punaisen taian siniseksi. Yeah. Danke schön. Yes. Kiitos tästä pahasta tai ei. Sä oot niin paska, et mun on odottanut. Paina! Oh shit.
Oh shit, nigga. Oho. You're trying to break. En voi voittaa tässä muodossa. Mä luulen, että se voittaa sun tossa. Taivaas, lyö sarja tultaan. Stop blowing the wind. Nego. What is that? Oh shit. Älä syö mua. Tule tänne, ei voi, ei voi. Mitä sä sekoot? Voi ei, voi ei, voi. Fight up! Done. Mano! Oli turha vaihto. Tämä on kuin Final Fantasy. No, en pihaa. Ilman sitä valitsemismaskaa. Joku. Hurraa uusille ystäville! Koska voititte pahan zombivelhon, me korjattiin laiva ja tehtiin siitä paremmin. Paskempi. Joltain. Ja nyt on aika haastaa Chaos! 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 Ai, me tunnetaan se. Se on luoja. Se asuu tässä lähellä, mutta ette pääse sinne heti. Miksei? Koska sen kodin ympärillä on voimakenttä. Voimakenttä tulee Peikkolinnasta. Joo, niinpä. Peikkojen kodin suojalinna. Suojannut koteja yli 35 vuotta. Ja kiinti linkistä. Moikka uudet pikkuhyviät. Facepal. Mene filikkin maailmaan! Läpästiin melkein puolesta tunnes! Willikin voitte. Willikinkin. Ah, saatana! Tuo puol tuntia. That's what you are. Ja nyt mä puhun tos vielä tarpeelta. Rrrr, meillä on... And then you can be the timer. Lakseen. Kauheita nukkeja. Lilkinit korjasivat aluksen ihan hyvin. Kiitos, ystävä. Miksi me otetaan koko ajan lisää ihmisiä mukaan? Halusin tulla uusien ystävien mukaan. Oot kiva. Etkö olekaan jäinen oikeassa maailmassa? Haha, se on meidän lempivitsi. Lilkinit elää joka maailmassa. Paskalle. Voidaanko nyt näyttää yllätys? Okei. Okei. Sä et vähän arsenaaliin.
kivi suojaksi, ei enää ammuta alas. Hei, jopas jotain. Mitä jos kokeilisit sitä? Mitä jos sinä haistaisit maailman suurinta paskaa?